Aurinko paistaa ulkona, kauniisti kesä on saapunut. Vähän aikaa sitten vietettiin kansallista mökkipäivää. No, suomalaisille kesämökki on erittäin tärkeä paikka, niitähän meillä on Suomessakin reippaat 400 000 kappaletta kaikkia. Ihmiset viettävät aikaa mökillä paljon ja ihmiset puuhailevat siellä erilaisia asioita, kuka milläkin tavalla haluaa mökkielämään sen viettää. Mutta kesämökki paitsi on mukava paikka, niin se on myös äärettömän tärkeä monille kunnille tulonlähteinä. Voi sanoa kokemuksesta vaikka Hauholta kotikunnasta, niin elämä kesällä Hauholla on ihan erinäköistä kuin talvella. Eli kesämökkiläiset muuttavat ilmettä ja tuovat myös kuntaan paljon verotuloja. Monet mökkiläiset tarvitsevat erilaisia apuja omaan elämiseensä mökillä. Välillä tarvitaan kirjasmiehiä, välillä tarvitaan kaivinkonemiehiä, välillä sähkömiehiä ja on niitä mökkitalkkareitakin olemassa. Eli mökit tuovat myös erittäin paljon elinvoimaa kuntiin. Pitkään on Suomessa keskusteltu tai pitäisikö sanoa kinattu siitä, että voiko ihmiset muuttaa mökille asumaan. Puhuttu siitä, että voiko käyttötarkoitusta muuttaa ja on niitä, jotka on ehdottomasti sitä mieltä, että kunnat päättäköön itse ja osa on sitä mieltä, että yhteiskunnan pitää osallistua suunnitteluun tässäkin erittäin tarkka ja miettiä, että voiko nyt joku muuttaa sinne mökille asumaan vai ei. Onneksi tällä hetkellä on menossa semmoinen lainsäädäntöhanke, että kunnat saisivat lisää päätösvaltaa siitä, että voiko tosiaan ihminen muuttaa asumaan sinne kesämökille. Totta kai, jos kuntaan tulee uusia asukkaita, niin se voi edellyttää kunnalta tiettyä palveluiden tarjoamistakin ja joskus ne voi vaikka maksaakin kunnalle. Mutta olennaista tässä on minun mielestäni se, että kunnat päättäkööt itse, haluatko he antaa luvan jonkun ihmisen muuttaa mökille asumaan vakituisesti vai ei. Koska kuitenkin silloin päätöksenteko tapahtuu lähellä niitä ihmisiä. Kyllä siellä kunnassa itse parhaiten tunnetaan ne olosuhteet paljon paremmin kuin jossain kaukaisessa virastossa, joka nyt sitten sijaitsee satojen kilometrien päässä. Eli annetaan elinvoimamahdollisuuksia kuntiin ja nauttikoot ihmiset elämästään siellä mökillä, vaikka tehden töitä tai pelkästään rentoutuen.